Photoshop Elements tekstityökalut. Käydään läpi vähän erilaisia vaihtoehtoja, mitä tekstityökalulla pystyy tekemään. Eli täällä työkaluvalikossa on tämmöinen T-kirja ja se kertoo sitten meille erilaisia vaihtoehtoja täällä alhaalla. Ensin on ihan puhtaasti normaalin tekstin kirjoitus. Sitten voidaan kirjoittaa tekstiä ylhäältä alaspäin. Sitten voidaan leikata tai maskata tietty kuvaosa tekstiä varten. Tai sitten voidaan tehdä teksteille varten erilaisia käyriä, jonka mukaan teksti kulkee. Käydään tässä nyt pari asiaa läpi. Eli ihan tavallinen tekstin kirjoittaminen tuohon kuvaan. Valitaan täältä tämä tekstityyppi, eli kirjoitetaan tavallinen teksti. Sitten voidaan valita ihan mikä tahansa olemassa olevista fonteista. Täällä on useita eri vaihtoehtoja. Sitten fonttikoko siellä tämmöisessä kuvassa, jos tekee otsikkokuvaa, niin on syytä valita riittävän iso fontti. Valitaan tuohon vaikka 200. Ja sitten vaan, kun on valittu keskitetty teksti, niin voidaan sitten valita, mihin kohtaan kuvaan se halutaan. Valitaan tuonne vaikka yläreunaan ja kirjoitetaan talvi. No nyt mulla oli jäänyt tuo fonttikoko aika pieneksi, se ei haittaa mitään. Mä voin maalata tuon tekstiosan ja korjata tuon fontin, laitan siihen nyt sitten 200. Nyt se sitten kävi niin, että se on vähän liian ylhäällä. Eli tuosta napista voidaan peruuttaa. Toinen asia, mikä mulla unohti, oli ottaa kopio tuosta kuvasta, jolloin pysyy tuolla taustalla varmuuden vuoksi tuo varakopio. Eli yritetään uudestaan nyt pistää tuohon kohtaan tekstiä. Katsotaan vielä täältä. Meillä otetaan 200 pikseliä kooksi. Ja nyt yritetään kirjoittaa talvi. No niin, eli nyt se tuli siihen kursorin keskikohtaan. Tässä talvessa tietysti voidaan vielä, että jos teksti on sitten, että ei oikein tyydytä, me voidaan aina mennä tuohon takaisin, maalata se tekstialue, valita joku toisenlainen väri täältä. Saadaan aika voimakkaita tekstejä. Sitten yksi asia, mitä voidaan tehdä tekstille, niin täältä valitaan Layer ja Layer Styles. Style Settings. Eli nyt me voidaan antaa tälle tekstilayerille erilaisia vaihtoehtoja. Me voidaan tehdä siihen varjoja. Me voidaan saada se teksti heijastamaan. Voidaan rakentaa vähän reunoja, pyöristää reunoja. Taas tästä esimerkiksi reunan pyöristystä. Ja tällä saadaan vähän niin kuin tämmöistä kolmiulotteista efektiä aikaisin. Varjon voi tiputtaa sinne. Näkee tuolla tuollainen tumma varjo voidaan saada aikaiseksi. Täällä voidaan säädellä sen varjon kulmaa, mikä ehkä miellyttää eniten. Ja sitten vielä voidaan esimerkiksi valitaan tuolta toi ulkopuolinen heijastus ja erilaisia tyylejä. Näitä kannattaa kokeilla, mikä sattuu nyt miellyttämään. Että tässä on hyvin erilaisia vaihtoehtoja. No sitten seuraava vaihtoehto, tuo pois tuolta, niin olisi esimerkiksi leikata maski tai tekstialue. Eli se löytyy tästä. Näin, nyt me voidaan mihin tahansa teksti tavallaan korostaa se teksti tuolla taustalla. Valitaan nyt toi samainen talvi tuohon. Talvi kirjoitetaan tuohon noin. Nyt se nähdään, että okei, meillä on nyt tehty rajaus tuolle alueelle. Tässä lukee talvi. Nyt kun me ollaan joku kuva-alue rajattu, niin mehän voidaan sille tehdä ihan näitä normaaleja kuvan säätötoimenpiteitä ja voidaan esimerkiksi valita, anteeksi tuosta, noin. Noin, täytyy ensin nähdä, että siellä on nämä kahvat näkyy täällä ennen kuin me päästään muuttaa. Meinas ohjelma kaatuu näköjään. Eli täältä vaikka Hues and Saturation ja nyt me voidaan tavallaan tuo kuvakohta värjätä ihan uudella sävyllä, ihan miten me halutaan säädellä valoisuutta. Eli nämä säädöt vaikuttaa nyt puhtaasti tuohon alueeseen. Se, mitä tässä on oikeasti tapahtunut, nyt kun mä otan tuon pohjakerroksen pois näkyvistä, niin käytännössähän se on leikannut tämän osan
osan tästä tekstiä omaksi kerroksekseen. Ja nyt jos me otetaan taustakuva näkyviin, niin silloin sitä reikää ei tuolla näy. Eli tässä muutama tapa tehdä tekstiä kuvaan. Eli ainoastaan kokeilemalla erilaisia vaihtoehtoja saattaa löytää jotain mielenkiintoista tästä valikosta.